Manelli-Kniivilä ja mä 17-vuotias crossfit-urheilija Helsingistä. Tänään crossfittiä pääsee testaamaan mun kaksoisveli Noah, joten katsotaan miten Noah selviää mun treenistä. Ei kun mennään! Moi, eli me ollaan nyt saavuttu tänne salille veljen kanssa ja nyt mun veli pääsee testaamaan crossfit-treeniä, joten katsotaan että miltä mun veljen mielestä crossfit oikein maistuu. Elikkäs ekana näitä rantoja. Eli se käsi, sitten tämä on käsi alas ja tänne ylös. Noi hei! No aika kertoa, että mitä sä harrastat ja kauan sä oot harrastanut sun harrastustasi. Mä pelaan salibändiä. Mä en muista monta vuotta mä oon sitä harrastanut. Koulusoika lähtee. Aika kauan. Monta vuotta. Tarpeeksi kauan. Tarpeeksi monta vuotta. Mikä on sun kokemus crossfitista niin kuin tähän etukäteen ja mitä mieltä ylipäätään lajista, mitä fiiliksiä herää? Pari kertaa joutunut tekemään Nelliä äitin kanssa. Hirveitä on ollut! Mä olen ihan ok, se on erilaista, että se oikeasti tulee kunnolla hikiä. Tää töitä, kun normisti kun on salilla, niin ei vaan tää yksittäisiä liikkeitä. Samaa mieltä tuossa, salilla käyminen on ihan vetu ees hikiä. Kyllä se, no mulla tulee hiki kaikesta, mutta... No, niin jos hikoilet, vaikka sä vaan kävelisit. Niin. Seuraavaksi me ruvetaan harjoittelemaan toustubaaria, mutta sitä ennen mä opetan veljelle, miten tehdään kippi. Eli mitä sä just sanoit? Miten huijataan? Eli mun pitää kuulemma opettaa Noalle nyt nää crossfitin saatetta, miten huijataan. Eikö tehdään 3x6x8 kippiä? Iskä vuoro! Hei! Hei! Koko perhe osaa kipin! Kolkee suvussa! Kommentoikaa, jos te haluatte, että iskä kokeilee joskus mun treeniä. 3000 tykkäystä, niin iskä tulee joskus kokeilemaan mun treeniä. Eli ekana me harjoitellaan siis yhden jalan toustubaaria. Sen jälkeen sitten voidaan harjoittelemaan koko liike. Me tullaan tekemään 3 toustubaaria ja loppuaikasta minuutista me pyöräillään. Ja tää on siis 8 minuutin emo. Sensurointia tarvitsevia kommentteja. Mä voin laittaa siihen piip siihen sun. Sä oot jo ihan hikinen. Tää on tosta skillsien harjoittelua. No mullakin on hikinen. Mitä pois? Yleensä tykkää. Nyt seuraavaksi lähtee siis tämmönen voima-osio. Tässä on siis askelkyykkyä taaksepäin ja sitten kehodella tollaista juttua. Nää on supersettejä niin kuin oikeastaan crossfitissä melkein aina, jos tehdään tällaista perusvoimaa. Instagram on Nelli Kniivilä. Tää kyllä olla sydänkin kohdallaan, ettei pelkkä urheilullisuus riitä.
saa, jos laji on crossfitti. Me pidän eka sulle treeniä ja katsotaan sitten, että... Niin kuuluu myöskin isän haastattelu. Niin se ei olekaan mikään yksi itselitteinen juttu se. Käytännössä toi, mutta... Tuo lääkäri toki se ei oikein näy nyt, koska mä kävin jo peseessä, mut... Ai iso! Ai! Ooo! Oh! Vitsi, tää kirjoja paljon! No ei oo ikinä mikään desinfiointi aina kirjoja näin paljon. Nyt jatkuu siis supersetit. Seuraavissa superseteissä on siis lantion nostoa, joka on temmolla. Elikkäs 2 sekunnin pito ylhäällä. Yhden jalan suorijaloin maastavetoa on siis kyseessä tekniset painot. Eli ei laiteta tällä kertaa tosi isoja painoja, vaan nyt... Tärkeintä on, että on hyvä tekniikka, varsinkin kun mun veli ei ole ennen sen tehnyt suorin jaloin yhden jalan maastavetoa, ettei vaan mene mikään paikka rikki. Tarvittaa Noah tekniikkaa, kun Noah tekee ton vähän liian selkäpyöreänä. Noah ei saanut tekniikkaa oikein, niin hän jätti kesken. Luuseri! No ei. Parempi jättää kesken, jos ei, ettei riko paikkoja, jos ei saa tekniikkaa oikein. Sattu niin vaan selkään tossa, kun TK oli huono tekniikka, niin parempi kuin ei tee. Joo. Nyt mennään loppumetkonin pariin. Nyt lähtee tämä kuuluisa loppumetkon eli loppuhikijumppa. Tässä siis tällä kertaa on aina 3 rinnallevetoa, hover rinnallevetoa, eli ei mennä kyykkyyn, vaan otan vaan pieni niijaus. Sen jälkeen 4 kangon yli purpeeta soutua. Ja näitä on yhteensä 8 kierrosta. Sitten kun on 8 kierrosta tehnyt, niin hyvä, olet valmis. Paikoillenne valmiit. Hep. Mikäs fiilis? On tähän perseeseen. Onks täälläkin perseestä? Oh, ei tää ikinä kivaa! Sieltä mä voin ajaa jotenkin töitä! Kiva. Aina. Tää on se niin sanottu engästyn haasto. Very nice. Paska olla, mutta... Tuli paha tehty. Muuten on ihan kiva, kun se loppu. Nyt päästään saunaan. Jep. Ryypyn kautta. Tää on minä täällä. Editoidaanko tommoset? Nyt on siis loppumetkoni tehty. Seuraavaksi me siivotaan nämä kaikki kamat ja mennään loppuverryttelyyn. Nyt on siis vielä loppuverryttelyvuoro, joka on siis tällä kertaa 10 minuuttia pyörää ja sitten venyttelyä. No niin, kerropa Noa nyt, että mitkä on sun fiilikset tälleen, kun nyt kun se on ohi. Treeni jääkin on hyvä. Olin ihan perheestä sen aikana. Tää oli varmaan helppo treeni vielä. Joo, oli tää nyt. Tasolla, ja... Joo, ei ollut ehkä mitään rankimpia treenejä mun kohdalla, mutta mun mielestä on tosi kiva. Ei, niin. Välillä on kiva tämmösiä hyvän mielen juttuja, mä sanoisin tätä ehkä. En mä mun hyvän mielen. Mutta tuut vielä jatkossakin treenaa mukaan, jos mä sua pyydän. Jos on pakko. Mutta 3000 tykkäystä, niin kameran takana oleva henkilö, eli mun iskä, tulee testaa mun treeniä. Hän ei innostunut, joten peukut pystyy. No niin, nyt me vielä tehdään vähän loppuvenyttelyitä. Mutta siis tässä oli tää video. Kommentoikaa alas, että ketä te oikein haluaisitte seuraava tähän sarjaan vieraaksi. Kommentoikaa myös jotain muita kuin mun iskää, mutta jos haluatte mun iskän, niin peukut pystyyn videolle. Ei mulla muuta kuin laittakaa videolle peukut pystyyn, tilatkaa mun kanava, jos tässä ei vielä tehnyt. Jakakaa mun kanava jollekin teidän kavereille, jos siellä saattaisi olla teidän kaveriporukassa joku, joka ei välttämättä vielä tiedä mun kanavasta, niin se voisi löytää kanava vaikka teidän kautta. Joo, ei mulla muuta, moikka!